No niin, täällä on nyt sitten, on vähän ahtaat, tiiviit tunnelmat täällä, mutta ei anneta sen haitata. Kilpailuhan oli sellainen, joka käsitti kaksi eri kilpailutyötä. Ensimmäinen kilpailutyö oli noutopöydän asetelma vappupöytään ja toinen oli ojennettava äitienpäiväkimppu. Ja jos kilpailijoiden joukossa oli niitä Suomen mestareita, oli myös ensikertalaisia, niin tuomaristo oli sitten sitäkin vakuuttavampi. Nostetaan heidät vielä ylös. Varpu Suontakalahtinen, Elise Anttila, Anttinen ja sitten Jouni Seppänen. Sitten jännitys tiivistyköön ja nyt sitten... Katri Gummerus, oletko sinä valmis kertomaan Tampere Flower Open avoimien kukkasidontakilpailujen tämänvuotisen voittajan? Hän on... Niina Minkkinen. Hän on mestarivalokuvaaja ja hyvä sitoja täällä kuuluu. Näin on Niina Minkkinen uurastuksensa tehnyt palkitusti ja näin tuli ensimmäinen sija. No Niina, mitkä on nyt nämä ensimmäiset tunnot? Sekavat. Sekavat, tuu tähän ihan eturiviin, niin susta saadaan. Ja nyt hymyilet nätisti.